onpa siinä haaskan näköinen pere. No niinpä onni. Haaskan näköinenkö? Sehän on semmonen superkomma ja uhalla kaanis. Eihän sen parempaa voi olla olemassakaan kuin haaskan näköinen. Haaska! Haaska! Kyllä se savolainen se on sitten vikkelä älyni. Ja on se vikkelä sananen. Ja aina se kaikkien kanssa puolensa pitää. Lupsakkaan jäntevä, dynaaminen, mutta velkka. No savolainen on rehellinen. Ja kiva. Parasta mahdollista diplomaattiaineista. Aina meitä mollata. No ja johan myö on tästä Pähkinäsaaren raahasta asti tässä rajalla asuttu ja rajo on vahittu. No savolainen on semmonen, että kun se jonkun kanssa huastia pitää, niin se ilman muuta sitä samalla siinä tenttoo. Ja se kahtoo, että mistä se on, kuka se on, mitä se täällä tekkö. Ja siinä sivussa se puoli huolimattomasti selvittelee siltä sen niin älykkyysosaamia. Aivan upeata tietystikin, että eihän täältä voisi kuvitellakaan lähtemänsä minnekään. Jos haluaa niin perheen perustaa, niin tänne kannattaa silloin muuttaa. Tää on rauhallinen ja hyvä paikka. Luonto lähellä. Vesi, hyvät pyöräilumaastot, hyvät pyörätiet, hyvät rännikadut. Sekä suuren että pienen kaupungin, sekä uuden että vanhan kaupungin tuntuu samanaikaisesti. Kyllä mä voisin vaikka itsekin asua. Jo aikojen alussa savolaiset havaitsivat rannikon puutteet ja valitsivat asuinpaikakseen suojaisan sisämaan. Pyhäksi maan teki Igiomar sisämeri. Kallavesi, jonka kalaisuus, koko ja syvyys, maaston marjat ja puhtaus vastasivat savolaisten tarpeisiin ennen ja nyt. Pakene tasaisia lakeuksia ja valitse maalauksellinen maisema. Jos pelkäät korkeita paikkoja, asu järven rannalla. Jos taas rakastat näköalapaikkoja, varaa kotipesä rinteestä. Kallavesikään ei ole rakentamisen raja. Ylitämme vesiesteet ja luomme siteet ja sillat ihmisille. Nimitämme ideamme saaristokaupungiksi. Ei enää tylsiä työmatkoja, jo aamupalaksi raikasta järvimaisemaa. Pelkäämme hieman rauhoitettua liito-oravaa. Orava ei aina ymmärrä kaavoittajan karttoja. Puijontornista Kuopiota kiikaroivat ulkomaalaiset kyselevät, onko tällä talousalueella todella 120 000 asukasta. Kun he laskeutuvat alas vihreisiin kaupungin osiin, 100 000 salaisuus selittyy ympäristöystävälliseksi asemakaavaksi. Voit vaeltaa koskemattomissa aarniometsissä. Soutaa ulapalle ja sulautua rannattomaan järveen. Me suojelemme luontoa. Luonto suojelee meitä, melulta ja saasteilta. Jos kotonasi ahdistaa, syö aamupalasi saaressa tai illallinen nuotiolla. Kerrostalojen, rivitalojen,
omakotitalojen ohella voit sulautua perinnemaisemaan Kurkinmäen tai Riistaveden tapaisissa kylissä. Kaupungin asuntopolitiikassa on muistettu lapsiperheet ja singut, opiskelijat ja ikäihmiset. Voit omistaa asunnon, hankkia asumisoikeusasunnon tai olla vuokralla. Meillä on hienoja, mutta ei hienostokaupungin osia. Esimerkiksi Rönönsaaren linnamaiset asunnot ovat nähtävyyksiä, mutta Rönössä on myös opiskelijakoteja. Koti on kuin kohtu. Terve ympäristö parantaa lapsen hyvinvointia. Ennen rakentamista luemme asumisterveyden ja ympäristön tutkimuksia, saasteettomuus- ja viihtyvyysselvityksiä. Kuopion yliopistoon on syntynyt Suomen ainoa asumisen professuuri. Kuopiossa voi sanoa 100 metrin tarkkuudella, missä sijaitsee kaupungin keskusta. Myös pyörällä ja kävelemällä pääset kaupungin hermokeskukseen, kauppoihin ja virastoihin Rännikatu-verkostoa pitkin. Urbaanin Kuopion vaellusreitti on torin ja vanhan sataman välinen kauppakatu. Kilometrin sisällä on monta tarinaa, alkanutta ja päättynyttä ihmissuhdetta, sekä rakas tuomiokirkko, onnen ja surun hetkiin. Satamassa siniset makasiinirakennukset, rantabulevardi, puisto, hoilaavat järvialukset tuoksuvat Kuopiolta. Päivittäinen kauppatorin kuhina on vastakohta sataman iltatorin sinisille hetkille, mansikan myynnille, puuskuttaville laivavanhuksille. Iltatorin idylli on sitä kaupunkimaiseman aatelia. Sinulle on katettu kesäksi olohuone satamaan. Savolaiset ovat rajakansaa. Heimo on oppinut taiteilemaan idän ja lännen välissä. Taustalla ovat historialliset faktat. Pähkinäsaaren rauhassa vuonna 1323 savolaiset joutuivat Novgorodin alaisuuteen, mutta jo vuonna 1595 Täyssinän rauhassa Ruotsi-Suomen nyrkin alle. Kun meistä ei tullut itsenäisiä, piti hankkia henkinen itsenäisyys ovelilla, asiaa venyttävillä verbeillä ja kiertoilmaisuilla. Kirkkopitäjän keskelle vuonna 1775 perustettu kaupunki on yli 200 vuoden aikana kasvanut 120 000 asukkaan talousalueeksi. Kirkko on kaupungin ainutlaatuinen maamerkki, fyysisesti kuin nenä päässä tai purje, jota eivät ajantuulet viettele. Kuopion hiippakunnan keskuspaikka on historiallinen tunniste, joka pysyy omassa tyylisuunnassaan ikuisesti. Perustamisestaan lähtien Kuopio oli keskuspaikka, piällysmiesten kaupunki. Läänin pääkaupungin kaupunkikuvaan kohosivat julkiset rakennukset. Kasarmialue, läänin vankila ja monet oppilaitokset sekä läänin sairaala. Nämä talovanhukset kuiskaavat nykykuopiolaisille kauniita tarinoita, mutta myös surua ja parkua. Sotavuosien kauhua, jolloin erityisesti julkiset rakennukset olivat uhattuna. Vanhaa kaupunkia säilyi nyky- ja tuleville polville. Kauppakadun vanhat kivitalot, kuten Jugend-tyyliset museo ja kauppahalli. Vanhan asemakaavan sielu on vielä keskustan rännikaduilla. Rännikadut ovat elävä muisto Kuopion puukaupunkivaiheesta. Voit hypätä aikakoneeseen ja seikkailla menneisyydessä esimerkiksi museokorttelissa. Ruotsin vallan aikaisessa tuomiorovastin pappilassa, Minnakantin talossa, Kanttilassa tai J.V. Snellmanin kotimuseossa.
Luonto kasvattaa Kuopion tytöistä ja pojista vahvoja savolaisia. Tämähän on maailman ainoa kaupunki, jossa voi hypätä mäkeä, purjehtia MM-tasolla ja luistella hollantilaisten perässä luonnon jäillä. Lapsen kasvuhan noudattaa periaatetta terve sielu terveessä luonnossa. Luonnetta ja mieltä kasvattaa erityisesti se, että Kuopiossa on riittävästi ylä- ja alamäkiä. Kaupunki on myös melkein saari, joka antaa itsenäisyyden tunteen ja luo rannalta katsojalle avaria tulevaisuuden näköaloja. Kansainväliseksi savolainen ei kasva kuitenkaan pelkällä maastokasvatuksella. Tarvitaan laadukkaat koulutuspalvelut, kuten byrokraateilla on tapana sanoa. Pienellä kuopiolaisella on suuri tulevaisuus, mitä hän ei vielä tiedä, eikä tarvitsekaan tietää. Sillä leikkihan on lapsen työ, eikä tietäminen. Kuopiolaisen koulufilosofian mukaan esiasteelta korkeakouluihin pitää olla jatkuvuus, mutta alaa saa vaihtaa, jos koulu-uralla syntyy uusia innoituksia. Voiko sitä selvemmin sanoa? Peruskoululainen voi hakea liikuntaluokalle ja jatkaa urheilulukiossa. Mitä urheilulukiossa ei ole, sitä liikkuva nuori ei tarvitse. Kuopiolainen valmennus nauttii yliopistotasoisesta urheilulääketieteestä. Kuopion kouluista voi ponnistaa maailman huipuille, kuten monet ovat tehneet. Esimerkiksi kuuluisat Puijon peipposet, eli mäkihyppääjät. Lukioissamme ei ole vain liikuntaa, ilmaisutaitoa, musiikkia ja muita sirkushuveja. On myös englanninkielinen IB-lukio. Kansainvälisyys on kasvanut myös osaksi peruskoulua. Yli 30 kansallisuuden lapset opiskelevat kotikielellä ja suomeksi suvaitsevaisuutta, taitoja ja tietoja. Lisäksi Kuopiossa on kansalaisopisto, suuri ohjelmatehdas tiedonhaluisille kuntalaisille. Kuopio tarjoaa vaihtoehtoja matkailusta ja muotoilusta musiikkiin, tekniikasta turvallisuuteen, liiketaloudesta ravitsemukseen ja hyvinvointiin. Eli tarjotin on katettu työelämäläheisestä koulutuksesta kiinnostuneille. Uskomme vahvasti, että Suomi ja Savo saa pätevää ja sivistynyttä työvoimaa Savon aikuis- ja ammattiopistosta, Savonian ammattikorkeakoulusta ja Kuopion yliopistosta. Mitähän tuumaisi kansallinen herättäjä herra Snellman entisenä sanomalehtimiehenä ja rehtorina entisestä kotikaupungistaan koulukaupunkina? Mihin kouluun tasa-arvokirjailija Minna Kant olisi laittanut poikansa ja tyttärensä, jos vielä nykyisin vaikuttaisi Kuopiossa? Murros.
jos ikä on ihmisen toinen syntymä. Samoin kuin ensimmäinen syntymä tekee kipeää ja itkettää, myös tämän elämän toisen vaiheen alussa on kasvukipuja, hoivan ja avun ja tuen tarvetta. Nuorisopalvelut kuljettaa eteenpäin, kun nuori ottaa etäisyyttä vanhempiinsa ja alkaa kulkea omia polkujaan pitkin. Kuopion nuorisopalvelut eivät tee nuorista tätien ja setien mieleisiä, hajuttomia ja mauttomia keski-ikäisten pienoiskappaleita. Nuorille annetaan positiivisen elämän signaaleja päihteettömyydestä, osallistumisesta, harrastuksista, opiskelusta ja työpaikoista. Nuorisopalveluita tarvitaan erityisesti silloin, kun nuori aloittaa kapinan. Silloin tarvitaan välittäviä aikuisia. Vaikka murrosikäinen haastaa aikuiset, hän toivoo sisimmässään, että nämä eivät taivu, vaan osoittavat rakkautensa. Suurin osa kuopiolaisista nuorista kasvaa itsestään kelpokansalaisiksi. Kunhan vain holhousintoiset aikuiset älyäisivät väistyä ajoissa. Näitä nuoria on muun muassa nuorisovaltuustossa, musiikin parissa ja urheiluseuroissa. He järjestävät itse tapahtumia, joihin kokoontuu nuoria myös muualta. Nuorten Kuopio on sykkivä menomesta, Itä-Suomen ainoa stadi, Pop City, jossa on kiva hengailla. Kuopio on riittävän, mutta ei häiritsevän suuri. Nuori, Kuopio on täynnä tekemistä, menoa ja tapahtumia. Hyppää kyytiin, vaikuta ja kasva yhdessä Kuopion kanssa. Kuopiossa osataan kehua myös katteettomasti, kun kysymyksessä on vieraiden viihdyttämiseksi tarkoitettu savolainen small talk. Itä-Suomen elinkeinoelämän keskuksen tieteen ja teknologian yhteydessä täytyy kuitenkin puhua asiaan kuuluvalla hartaudella ja vakavuudella.
Kartasta selviää, miksi Kuopio on keskus. Mikä kaupunki sijaitsee etelän ja pohjoisen, idän ja lännen risteyksessä? Mihin pisteeseen maantiet, vesitiet, ilmatiet ja rautatiet suuntaavat kulkunsa? Miksi noin 4000 yritystä ja julkisyhteisöä tuntevat, että kaikki tiet vievät Kuopioon ja Kuopiosta kaikkialle, suuriin valtakuntiin ja pieniin maihin? Ahkera väki ei elä vain leivästä. Kuopion yhdistyksissä on paljon enemmän jäseniä kuin Kuopiossa on kuopiolaisia. Elinkeinoelämällä on taipumus juurtua sinne, missä harrastukset ja osallistuminen tuottaa sosiaaliseksi pääomaksi kutsuttua hyvinvointia. Jos väittää olevansa elinkeinoelämän keskus, on oltava myös osaamisen keskus. Osaamisella on monta osoitetta. Mutta Kuopion tiedepuisto on lajissaan ainutlaatuinen aivokeskus. Tiedepuisto on maailman tietovirtojen ytimessä. Tutkimusraportit, opinnäytetyöt ja tuotekehityksen kuvaaminen vaatisi rekka-autolastillisen paperitavaraa. Kuopiossa valmistetaan myös korkeatasoisia vientituotteita meille kaikille, sinulle ja minulle. Mistä olisit kiinnostunut? Asuntoosi persoonallisia ikkunoita, laatuparkettia, vapaa-aikaasi virtaviivaisia veneitä, juhlaasi ja arkeesi vaatteita, sisustustekstiilejä, mehuja, liköörejä ja viinejä, yritykseesi paalutuskoneita ja kuntaasi terveydenhuollon tekniikkaa. Kasvavassa kaupungissa on pieniä putiikkeja sekä idyllinen kauppa- ja kalahalli. Hallissa myydään historiallista, mutta myös jatkuvan tuotekehittelyn kohteena olevaa terveystuotettamme, kalakukkoa. Tori on maailman napa. Siksi kaupungilla ja yrityksillä on yhdistys, joka huolehtii siitä, että ydinkeskustassa on elämää ja tapahtumia korkeakulttuurista rockiin, katukoriksesta tanssitaiteeseen, murrekisoista akateemisiin tempauksiin. Itse asiassa Kuopion tori on Suomen suurin esiintymislava, jossa jokainen on paitsi katsoja, myös esiintyjä. Kuopion torilla törmää vastustamattomasti täkäläiseen lahjakkuuden lajiin, uteliaisuuteen. Ota ilmiö kohteliaisuutena persoonasi kohtaan. Psst.
Vapaa-ajan keskus on kaupungin liikuntalääke ja piristyspilleri. Se näkyy kilpaurheilun vuoksi suurissa otsikoissa, kansallisissa ja kansainvälisissä TV-lähetyksissä. Jos antaa julkisuuden hämätä, voisi luulla, että vapaa-ajan toimi on vain kilpaurheilua. Vapaa-ajan tointa ohjaa todellisuudessa terveysliikunta. Olemme rakentaneet lähiliikuntapaikkoja valtakunnallisiksi malleiksi, kuten Kuopion Helmen, Valkeisen Lamme ja sen yhteydessä olevan Upponallen rannan. Kilpaurheilussa on puolensa, mutta tuhannet nuoret liikkuvat ollakseen esikuviensa kaltaisia. Miettikääpä, mitä tapahtuisi sadoille nuorille pelaajille, jos Kuopiossa ei olisi KuPSin ja KalPan huippujoukkueita. On hyvä muistaa, että nuorten kilpaurheilu urheiluseuroissa on massiivista kasvatus- ja kansanterveystyötä. Jos liikuntatoimi rakentaa, rakentaa se kohteita, joissa on paljon kuopiolaisia käyttäjiä. Keskuskentän jalkapallostadion on ihmeellinen paikka. Kentän lämmitettävä tekonurmi on tuonut etelän maiden kenttäolosuhteet tänne hiihtäjien ja mäkihyppääjien maille. Urheilutapahtumat ovat myös kulttuuri- ja nuorisotapahtumia. Teatteria, draamaa, komediaa, jopa runoutta, se on urheilukin. Missä muissa kulttuuritapahtumissa on yhtä paljon yleisöä kuin liigapeleissä ja Puijon maailmankapissa? Kilpaurheilu edistää myös matkailua. Hyvä esimerkki tästä on hollantilaisten maihin nousu Kuopioon. Kuopio näkyy Hollannin televisiossa Finland Ice Marathonin ansiosta. Hollantilaisturisteja on kesäkuopiossa enemmän kuin missään. Liikuntapalvelut järjestää kuntoilijoille, erityisesti nuorille, unelmapaikkoja niin sisällä kuin ulkona. Keskustan tuntumassa oleva Puijo on yhdistelmän luonnon kunnioittamista, matkailua ja liikunnan harrastamista. Hiihdon arvokisat varmistavat, että tavallinen sunnuntaihiihtäjä voi sujutella huippuolosuhteissa. Puijon ja Antikkalan rinteet ovat kuopiolaista nuorisotyötä yhtä paljon kuin matkailijoiden palvelemista. Puijo on monien eri ihmisryhmien rakkaus. Vain Puijon ikimetsissä voi hengittää. Liikkujille on katettu buffeepöytä, jossa on perinneherkuista eksoottisiin makupaloihin. Pallokenttiä, uimarantoja, skeittikeskuksia, ratsastusta, latu- ja kuntorataverkostoja, luonnon jääratoja luistelijoille, ampumaratoja, moottoriurheilukeskus, golfia, japanilaisia taistelumuotoja, elämyslajeja, kuten kiipeilyä. Luettelo ei lopu tähän, mutta sinä rakas kuulija väsyisit, jos kertoisin kaiken.
Kulttuuri on yksi eniten käytettyjä sanoja. Sen voi yhdistää mielivaltaisesti toiseen sanaan, ja jälleen syntyy kulttuurille uusia merkityksiä. Kuopion esittelyssä voisi puhua torikulttuurista, vossikakulttuurista tai jalkapallokulttuurista. Koko savolainen elämänmuoto on kulttuuria, jota ei voi suomeksi kuvailla. Savolaiset sanat, paikalliset murremantrat ovat monimielisiä lauluja, joissa sanan sävel kertoo enemmän kuin muoto. Paikalliskulttuurin lisäksi Kuopiossa on runsaasti korkeakulttuuria. Sana, joka ärsyttää monia tavallisia savolaisia. Antaisin vieraalle hyvän neuvon. Puhu kulttuurista, älä korkeakulttuurista. Matkailijan on hyvin vaikea päättää, kannattaisiko tutustua Kuopion kulttuurielämään talvella vai kesällä. Siksi suosittelen molempia vuoden aikoja. Kesällä on ainakin Pohjoismaiden vanhin ja laajin tanssitapahtuma. Kuopio Tanssi ja Soi -festivaali. Festivaali lienee Kuopion tunnetuin ilmiö. Tanssia kursseilla, tanssia estradeilla, tanssia ulkoilmatilaisuuksissa maailman tähtien seurassa. Tanssiteatteri Minimi on yhtä aikaa pieni ja suuri. Se on raikasta huumoria ja tekemisen riemua. Ymmärtänette hyvin, miksi vuonna 2004 Kuopiosta tuli Tanssin aluekeskus. Kulttuurilla on oltava historia ja juuret. Ammatillista teatteri- ja musiikkitoimintaa on Kuopiossa ollut kohta vuosisadan verran. Vaatimattomasta vuonna 1902 perustetusta näytelmäseurasta on kasvanut maakunnallinen ja valtakunnallinen ilmaisualan vaikuttaja. Kuopion kaupunginorkesterin kotinäyttämöllä Musiikkikeskuksessa vierailee vuosittain kansallisen ja kansainvälisen tason taiteilijoita ja lisäksi viihdemestareiden ykkösketjua. Savolaisen ihmisen salaisuus paljastuu Korttelimuseossa ja J.V. Snellmanin kotimuseossa. Kuopion museon kulttuurihistorialliset ja luonnontieteelliset näyttelyt ovat muuten turvallisia, mutta ole varovainen. Museossa asuu Suomen ainoa mammutti, Häkä nimeltään. Kuopio on ortodoksisen kirkon pääkaupunki. Karjalan ja koko Suomen arkkipiispa Leo johtaa Kuopiosta käsin kirkkokuntaansa. Kuopio on siis pääkaupunki, ortodoksien pääkaupunki. Täällä on myös länsimaiden huomattavin ortodoksinen kirkkomuseo. Aarteet ovat peräisin 1700- ja 1800-luvuilta. Tutustu perinteiseen kuvataiteeseen ja rohkeasti myös nykytaiteeseen ja koskettavia yhteiskunnallisia viestejä välittävään Viktor Barsokevits-valokuvakeskukseen. Kuopiolainen kulttuuri on julistuksen väline. Kyyneleitä ja kärjistyksiä, tragediaa ja nauruterapiaa, syvyyttä ja ilottelua, nykyaikaa ja historian kuvakulmaa. Kuopion sosiaali- ja terveyspalvelut ei ole vain yksi suuri hallintoporras muiden joukossa. Se on jokaisen kuopiolaisen turvajärjestelmä. Tutustuminen sosiaali- ja terveystoimeen alkaa elämäsi ensi hetkistä. Päivähoidossa olet jo kokenut konkari. Jo peruskoululainen tuntee itsensä palveluiden vakioasiakkaaksi. Urasi huipulla olet ikääntyneenä, jolloin suhteesi sosiaali- ja terveystoimen henkilökuntaan on tiivis ja kiihkeä. Sosiaali- ja terveystoimi on kaikkien hallintokuntien äiti. Ilman sitä eivät muut hallintokunnat tule toimeen. Mutta liittolaisia tarvitsee jättiläinen itsekin. Koulu, kulttuuri ja vapaa-ajan toimi vähentävät sairastumisriskiä.
Työllisyydestä vastaavilla on vastuu siitä, etteivät ihmiset joudu sosiaalitoimen luukuille. Tekninen virasto poistaa esteitä vammaisten ja vanhojen tieltä, rakentaa asuntoihin varusteita, jotta vanhus saisi elää kotonaan pitkään ja turvallisesti. Pitkäaikaissairaat ja vammaiset henkilöt kaipaavat vertaistukea. Sosiaali- ja terveystoimi suosittelee heille vammais- ja kansanterveysyhdistyksiä. Tietoa annetaan järjestöjen yhteistoimintakeskuksessa Tukipilarissa. Kuopion sosiaali- ja terveystoimi ei pyöri vain kaupungin omissa pihapiireissä. Tietoja vaihdetaan sähköisesti yliopistollisen sairaalan ja myös muiden suurten kaupunkien kanssa. Tätä on nykyaikainen vertaiskehittäminen, vaikka totuuden nimissä on sanottava, että usein opetamme muita. Viimeinen viisaus on itse asiassa kävelymatkan päässä, Savilahdessa. Omaan hyvinvointiyliopistoon voi aina luottaa. Yliopisto kouluttaa lääkäreitä, hoitajia ja sosiaalityöntekijöitä. Voisi kai sanoa, että sosiaali- ja terveystoimella on optio- ja etuotto-oikeus kuoria parhaat kermat, eli hyvät työntekijät omaan kotikoneistoonsa. Kuopiossa tulevaisuutesi on turvallinen. Sosiaali- ja terveystoimi huolehtii sinusta koko elämän kaaresi ajan. Tallasi on joustava turvaverkko joka vuosi, vuoden jokaisena päivänä. Jos aiot sairastua, kannattaa sairastua ehdottomasti täällä Kuopiossa. Kuopiossa parantaminen ja hoitaminen on eurooppalaisella huipputasolla. Yliopistollinen sairaala päivittää taitonsa naapuritontilla sijaitsevassa kansainvälisessä hyvinvointiyliopistossa. Kuopiolaista hyvinvointiosaamista kehitetään erityisesti Terve Kuopio-ohjelmassa. Terve Kuopio on terveyden tavaramerkki. Brändi on pian tunnettu koko Euroopan unionin alueella. Vaatimattomasti, savolaiseen tapaan, haluamme olla Euroopan parhaita. Vauhtiin päästyämme emme valloita pelkästään Eurooppaa. Hyvinvointiosaamisemme näkyy ja kuuluu aina Kiinaan asti. Muutenkin olemme kansainvälisiä. Terveysmatkailu on yksi esimerkki siitä. Tänne ovat tervetulleita niin pietarilaiset urheilijat kuin espanjalaiset sydänpotilaat saamaan Euroopan parasta hoitoa. Jos tulette Kuopioon kuntoutusmielessä, joudutte roskaruokakieltoon. Saatte lautaselle tutkittuja terveystuotteita. Mittaamme tieteellisen tarkasti kunnon ja kehon koostumuksen ja patistamme sitten teidät vuoden ajasta riippuen joko ladulle, luonnon luisteluradalle tai purupoluille Puijon ikimetsiin. Hyvinvointitutkimusta käytetään meidän kaikkien hyväksi. Savolaiset mummot ja ukit, harmaat panterit, saavat laatuhoitoa eri palvelukeskuksissa. Käytössä on yliopisto-osaaminen. Ruoan ravintoarvot on mietitty ikääntyville, lääkkeet annosteltu tieteellisellä tarkkuudella. Terve Kuopio on mukana myös elämän ensihetkillä. Kuten synnytyksiä hoitavalla professorilla on tapana sanoa, teen työtä alkutuotannon palveluksessa. Valitettavasti emme voi vielä synnyttää virtuaalisesti, mutta ainakin synnytyssaliin pääsee vaivattomasti netin välityksellä. Avoimesti myönnämme, että hyvinvointiosaaminen on myös bisneksen tekoa. Kaupungin yrityspalvelu ja Kuopion kaupungin omistama teknologiakeskus antavat alkuvauhtia, mutta myös loppukirjaa yrityksille. Olitpa yrittäjä, paluumuuttaja tai muuten vain haluat vaihtaa mukaviin maisemiin, muistutan, että terveys on elämäsi tärkein yhteistyökumppani.
Haaska! Vitte tuo oikein. Haaska! No vittees haaskoo minussa.